Sir Artu from Finland. Moro Suora täällä ollaan Oslossa ja tänään on Kartsan maailmanmestaruuskisat. Vitsi, että mua jännittää. Mulla tuli niinku alle viikko sitten Blockfesteillä tieto, että mä pääsin itsekin hyppään tänne. Meikäläisenä soitettiin suoraan Oslosta, että MM-kisapaikka on varmistettu! Ei oo kauheesti kerinyt varautuu ja taso tulee olemaan sairaan kova, mutta ei se mitään. Mä menen tekemään parhaani, niin lähdetään katsomaan mikä meininki. Let's go! Täällä on 14 astetta lämmintä ja sadetta vielä luvassa, niin keli on vähän mitä on. Toisaalta se on ainakin kaikille saman. Aika läppä, kun viime vuonna kun oltiin täällä samaan aikaan vuodessa täällä Oslossa MM-kisassa, se oli hirveä helle ja niin kuin oikeasti kuuma. Ja nyt mä oon täällä ihan jäässä. Onneksi tänä vuonna ei tarvitse hyppää mereen, vaan ihan maailmassa hypätään kympistä. Muista tässä kohtaa painaa tykkäystä ja tilaa tää kanava, koska nyt ollaan kuitenkin MM-kisoissa. Aika hullu. Mä en oo vaan yhtään niin sisäistänyt tätä asiaa. Nyt mä alkoin jännittää niin kuin viime yönä. Mä nukun aika huonosti, koska sitä ennen mä en oo edes jännittänyt, kun tää tapahtui niin nopeasti tää kaikki. Mikki hiiri ja Disney World. Jotenkin aika kuumottavan näköisiä. Pelottavia. Meillähän tosiaan kävi ihan sairaan läppä juttu. Me mentiin vahingossa samaan hotelliin, missä me oltiin viime vuonna. Yeah. Siis joo, ei tavallaan haittaa, mutta on se nyt kiva käydä aina vähän jossain eri hotelleissa, mutta lol. Tuleva maailman mestari. Yes. Hyvä, että täällä on ainakin käytä ja jännitä ihan niin kauan. Yes, you are coming to competition. Yeah. Yes. Kumpikaan saa puhua enkkuista yhtään. Hyvin meni. Oh, who is here? Kirti Sio! Simen! Artu! Oh my god, thank you! I really need them. So dope! Mitä Kaapo sai? Mä sain tän Helsingin. Mä en oo ikin saanut tätä. Mitä toi on hieno! Kultan, ei mulla vaan tullut Tukholmasta mitään, tiedätkö? Mulla oli pelkkää puuta. Pelkkää puuta. Ai ai. I got you. Käydys kattaan kisapaikkaa. Joo. Joo, täällä käytiin viime kesän pari kertaa hyppiin, niin silleen tuttu mesta. Mutta tää on kyllä oikeesti yksi maailman legendaarisimpia maailmanlaista varmaan. Täällä mä näin ekaa kertaa ikinä näistä niinku dödseistä. Mitään videoita. Aika hienoa tuolla nyt hyppää täällä niinku kisaa vielä. On todella hienon näköinen tää mesta. Sytyttää. Ihan sama miten tää kisa menee, niin tulee olemaan kyllä tosi leijaa. Maailman leijain puhelin. Siinä on Ara ja Siime Fisk. Kaikki terve. Verkele! Yksi, kaksi, satanaa! You know, AdSenses. I need my money. Yeah. How's it going, bro? I'm good. So, brother! Nice to see you, bro. What's good, bro? I'm good. Nice to see you. I'm Reagan. Auto. Nice to see you. Pleasure to meet you, bro. Yeah, Ryan. How's it going, man? Good to see you. Good to see you. My roommate in Helsinki, Clarion. Nice hoodie. Love that. Huh? The venue, what a place. Yeah, so beautiful. And this is legendary. Yeah, this is legendary, yeah. Man. The best place. I would just try to stack up all the names of the Dutch. In Swedish, I think they say Dutch hop. How are you? But in Finnish, it's Kartsa. Kartsa. Only right name. Kartsa. Ei mikään lehmä, ei mikään linkku. Kartsa. Pieni shoutti Pirkkalan kunnalla. Parikkala. Mä oon tonni kasikin. Sillä mä sain kuitenkin hopea Helsingissä ja voiton Tukholmasta. Kyllä mä tiedän mitä mä lähden tänään tekemään. Ihme. Yleensä mä oon tässä kohtaa sillä, että mä en tiedä yhtään mitä mä lähden tekemään. Hyvä heilunta tässä. Old Stoller. Yeah. I didn't know that would be that shabby. Minä rakastan sinua. Minun nimeni on. I like your hair. Sick mullet, man. Thanks. I had you don't even know. I went 2 times to the barber because hey, me so bad. Oh no. No can do. It's nice. Nyt keskitytään. Joo, nyt pitää oikeesti kuunnella. Mä en ikinä kuuntele näissä kunnolla, mutta nyt pitää oikeesti. Welcome to the Dutch World Championship 2023! Mitä jäi käteen briefistä? No ei paljon mitään niinku aina. Ei vaan. Kyllä mä yritin olla niin skarppina kuin tämmönen puoli ADHD ei nyt voi olla. Tällaisessa jännittävässä tilanteessa vielä. Ihan perussetti. Vauhtia ja hyvää ländiä ja attitudea ja... Kyllä toi leija kulkomaan, jengi tulee pyytään kuvaa. Kisa lähtee kohta käyntiin. Tänä vuonna mennään silleen, että 24 hyppää ja kaikki hyppää 2 freestyliä ekana. Siitä 8 menee jatkoa. Sitten tulee klassikkierros, battle. Niistä 4 menee välieriin. Taas freestyli, 2 finaali. 2 bronssia. Eli parhaimmassa tapauksessa tulisi 5 hyppyä ja 4 freestyliä. Vähän on tekemistä, jos sinne asti pääsee, mutta...
No on, no, no, mutta ei tiedä kuin hyvin hyppynä. No tää on kiva systeemi, että ainakin kaksi hyppyä tulee. Koska välillä on käynyt silleen, että tulee tänne asti hyppää vaan kerran. Ja taso on niin kuin aina niin kovempi kuin koskaan varmaan. Joka vuosi on vaan kovempi kuin koskaan. Lähdetään tekemään parhaan. Pistä tykkäystä, niin se tsemppaa mun suoritusta tosi paljon. Ja tilaa vaikka kanavaa, niin sekin auttaa mua tässä suorituksessa. Tää on kiva. Täällä jos se tiedät, se äijä, kenen kimppuun noin kaikki junnut tulee. Menee melkein lomasta, kun tulee tänne Norjaan. Alkuseremonia, me ollaan kaupungin aivan pihalla työtä, mutta Suomen lippu löytyy, ollaan edustettu. Ja ei muuta kuin alkuseremoniat käyntiin intti-teemaisella meiningillä, ei muuta kuin isosti aamuja äijille, hienot kartsat. Ja totta kai vähän aitoa norjalaista viikikimeininkiä pitää kanssa olla mukana. Tää Ken on aivan legendaa ja on varmasti tullut teille kaikille IGS vastaan joskus. Ja sieltä tuleekin hyppäät paikalle. Tällä vuonna kilpailijoita löytyy Jenkeistä, Ruotsista, Espanjasta, Ranskasta, Suomesta ja totta kai Norjasta. Yleisö näyttäisi olevan valmiina, tuomarista näyttäisi olevan valmiina, eli eiköhän laita kilpailu käyntiin. Kilpailu lähtee avaan itse Kome suoraan Ranskasta. Äijä on tehnyt maailman korkeimman kartsan ja maailman korkeimman freestyle kartsan, 34 metrin Gainer kartsan. Seuraavana meillä on Pakome suoraan Ibizalta, vesipyssy kädessä, tästä mä tykkään. Sen jälkeen itse Truls Torp, en oo enää nyt Trulsi, tolla 720 kartsaa, todella tyylikäs. Sitten meillä on Riigan Jenkeistä ja no, aivan sairas hyppy. Mä nyt lähdetään hyppää, lähdetään voittaa. Jep. Let's go. Tää ja hoitaa homma. Ja kuka se sieltä seuraavaksi tulee, sehän on meikäläinen. Kyllä pakko myöntää, että tässä kohtaa jännitti, mutta oli silti tosi hyvä fiilis. Ja silleen niinku mä pystyin keskittyyn, että mä mennyt semmoinen sumussa niinku aina joskus. Sitten meikäläisen eka hyppy, tuplavoltti puolelle kiertää kartsaa. Meni mun mielestä oikeastaan aika hyvin. Tiedätkö, ei mitään räpiköintiä, ei mitään ylimääräistä. Ehkä ihan vähän yliländäs, mutta mun mielestä oli aika solid hyppy. Paina tykkäystä, tästä oli hyvä hyppy. Ja katsotaan heti perään meikäläisen toka hyppy. Ja sieltä lähtee tonni 80 kartsa. Vaikka itse sanonkin, että tää oli kyllä mun elämäni paras tonni 80. Tää on jotenkin niin chilli ja hallittu. Eikä mitään ylimääräistä räpiköintiä ja hyvä ländikin oli. Tampere, te tiedätte mikä meininki, three way. Te tiedätte mikä on meininki, vaikka hypit menikin tosi hyvin niinku oikeesti, niin ei vaan riitä mihinkään, kun taso on tänä vuonna niin sairas. Jos vielä joskus pääsen tänne M-kisoon, niin pakko nostaa tasoa vaan nextille levelille. Seuraavana meillä on Kaapo, Suomen toinen edustaja. Kattokaa kuinka hallittu triplaside ja noin hyvään kartsa ländiin, huh. Siellä ollaan Kaapokaa, 8 ja 9. Siellä on vähän kerukka taso. Siis sairas taso. Sitten meillä on Zoni suoraan Texasista. Cleani ja varma hyppy ja vielä no-hander landiin. Ryan Bean Jenkeistä, ehkä jopa yksi maailman parhaita volttien tekijöitä. Näköjään kartsatkin taipuu hyvin. Sitten Raavn. Oikeasti nämä Raavnin hypyt aivan käsistä. Verkelee! Mini Kim, aina yhtä stiisi. Ja Siemen Fisk. Aika hallittuja Cleani ja no-hander landi totta kai Siemeniltä. Sitten vielä Martin Ruotsista ja näittekö mikä potku kaiteesta. Ja viimeisenä vielä Truls Torp, joka on varmasti jo jatkossa. Ja on Nille ja äijät heitti vaan pääkki pommin suoraan, vaikka olisi voinut vielä parantaa suoritusta ja saada helpomman vastuksen. Mut siinä on 8 parasta, ketä on nyt jatkossa. Ei vaan riitä mikään. Siis äijäkin temput. Ja mäkin tiedän, että sä onnistu hyvin ja... Onni oli hyvä. Parhaani tein, mut it is vaan riitä. Täällä on niin sarttaso, ei riitä. Mut tiedätkö mitä nyt aletaan tekee? Voitetaan ainakin after party. Sitten alkaa naisten kierros ja ei voi oikeesti muuta sanoa kuin, että pakko arvostaa näitä daameja. Ihan älyttömän hienoja hyppyjä. Mä en ymmärrä, miten nää uskaltaa tehdä. Näin leijoi freestyle kartsoja ja kunnon attituuden. Nää on oikeesti paljon kovempia kuin monet äijät. Mä nimmit vetää täällä jotain triplavoltteja kartsaa. Ei oo mitään järkeä tässä hommasena. Lähti klassikkierros käyntiin. 8 parasta jatkosta ja tää on battle 1-1. Jännäks menee? Just näin. Kyllä norjalaiset on vaan klassikis niin paljon parempi kuin jenkit ja muut. Ei voi mitään. Se on vaan se, että se on verissä. Okei, hyvä, että mä en ole jatkuu. Ei edes mitään asiaa kyllä tonne. Mutta tykkääkö tuomari? Sä ei tiedä, tuomari ei välttämättä tykkää tommosista. Katsotaan. Seuraavana vuorossa on naisten finaali. Ja sieltä tulee jo ensimmäinen hyppy. Ja nyt on miesten bronssi ja siellä on Jörgen ja Johnny. Meidän lemppareita molemmat. Jörgen kyllä tulee voittaa. Pakko myöntää. Johnny otti bronssin Amerikkaan. Let's go! Ja nyt finaali. Truls Torp vastaa Regan. Let's go!
Nyt sitä ruokaa, mä en ole tänään mitään muuta kuin aamupalla. On kyllä hyvä meininki ja pakko sanoa vielä voitosta. Truls voitti, niin meni ihan oikeasti osoitteeseen. Truls on yksi isoimpia tekijöitä, minkä takia mäkin tätä hommaa teen, kun mä näin sen videoit silloin joskus. Oikeasti tuli melkein tippalinssi, kun Truls voitti vihdoin 6 vuoden tauon jälkeen. Se oli niin onnellinen ja maistuu, maistuu. In the street, no reckless. Yeah, my weed, pineapple express. Yeah, nigga, and my old chap off. It's like that, I'm a brand new necklace. So what's up, my Achilles? Tervetuloa vaan Osloon, Norjaan. On kiva, on kiva. Mä olen litimärkä. Oikein hyvää huomenta. Nää kartsityypit on kyllä hulluja, koska kello on vasta 11 ja kaikki on nyt jossain 20 metrin spotilla hyppimässä. Sama spotti, missä oltiin itseasiassa viime vuonna, niin pakkaan soitikin sinne lähteen. Ei auta jäädä sänkyyn makoille, niin ei muuta kuin ylös ja hyppimään. Keli on kyllä taas vähän pilvinen, mutta kunhan ei saada, niin lähdetään sendailemaan lisää. Let's go. 20 metrin spotti sama kuin viime vuonna, mutta siitä lisää seuraavassa videossa, joten nähdään seuraavan videon parissa, se on moro. Jou, tilakanava tykkää videosta, koska seuraavassa videossa meikäläinen paino 20 metrin 360 kartsan suoraan. Bro, I'll go back. Bro, I thought you lost the cap or something.